Hyvää huomenta. 20. lokakuuta 9.57. Lähdettiin ajelemaan tämmöistä pikkutietä pois Bad Oldesloesta, mutta oli tietyö joudutaan kiertotie kautta. 800 metrin jälkeen käänny oikealle. Tää tekee muuten uukkari. Se ei nyt vaikuta kovin hyvältä. Vähän huonompi homma. Meidän pitää varmaan kääntyä takaisin oikeasti ja mennä sieltä takaisin siitä tietä, mistä tultiinkin tänne. Melkein tekisin niitä mahdollisimman nopeasti. Koska tää tekee nyt ihan oikea uukkari. Mä veikkaan. Google Mapsista tuo, missä Varo, punainen. Joo. Katsotaan Google Mapsista. Tuolla mä meitä Huoltasunnon pihaan. Niin. Paljon sitä on Hampurin matkaa? Olisiko 30? Niin. Se on niin lähellä. Niin, se on kuitenkin niin iso kaupunki. Nyt pellot on tyhjennetty eteenpäin, kun sieltä on otettu. Siellä on vaan, Se on varmaan ollut kaalipeltoa. siellä on vaan lehti jäljellä. Siinä on jotain hiljaa. Asumassa ensin. Kyllä täälläkin vähän näyttää ruskalta. Joo, tuolla oli lehtiä oli paljon tuolla kävelintien välillä. Siellä on liukasta. Joo, voi olla, että piti vähän varoa. Kilometrin päästä käyttää vasemmalle. Hampuriin me ei siis mennä. Se tuntui niin 800 metrin jälkeen käänny vasemmalle. 95 on 169. Nyt kävelijä on liukkausilla. Et ei ole yhtään, ei paljon Suomen hinnasta heitä. Nämä kylätkin on aika kivoja. Tekee nyt tosiaan, jos 7 aikaa on joku paakaripuut ja auki. Ja tossa oli, mä en nähnyt sitä, mutta tässä sanoi, että oli niitä kuin hedelmiä kauppaamassa. 300 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Ruokakaupat varmaan on.